Katsotaan tää nyt kun me ollaan tehty. Katsotaan tää uudestaan. Ei ollut, se näkyy. No niin, nyt Krisse vetää toisen vedon. Joo, valmiina hän on. Ja sinne meni! Rikkimi. Ei, minä oon harrastanut futista. Nyt se on me. Yksi toi harrastaa tällä hetkellä. Ja mie. Mitä on harrastanut? 3 vuotta. Et oo. Voitko nyt jatkaa sitä vetämistä, saatana? Nyt sä vasta oot täyttänyt tähän. Ja se on Ui, saatana, se oli. Sini, vois mä kuvaa. Haluanko vetä? Hei, Krista kuvaa. Mä vähän zoomaan sitä. Mä vähän zoomaan näin. Mä kuvaan maalia. Noniin, se oli save. Ja siellä jatkaa 2 tyyppiä. Ja se on Sinni ja... Noniin, ja mä en kuvaa nyt sitä vetäjää siellä. Mä en kuvaa maalia, että se nähdään tarkemmin menee se maaliin. Siis toi vetää toi Minion hupparinen jätkä. Mut tää ei oo kyllä mikään Ter Stegenin nähnytkään, mut voidaan me niin sopii tässä pilkkuskabassa. Se oli siis ylänurkka, yläpesä. Ja nyt vetää siis Sini, kenen kanava tääkin on. Aika nolo, jos se hävii omalla kanavalla. Video. Tuon pikkuvelihan tulee, se on maali. Ja siellä jatkaa Sini ja toi Minion poika Jimi, jolle